Ja se tulee muuten aukeamaan ensi vuonna, eli silloin Hakametsän aukaisemisesta tulee kuluneeksi 50 vuotta. Eli tällaisia historiallisia yhteyksiä tähän löytyy. Tämä peruskiven muuraus tehdään täällä tänään ja ensimmäisenä tänne paikalle pyydän kaupunginhallituksen puheenjohtajan Timo Tukian. No niin, tämä on mielenkiintoinen tilanne. Ensimmäistä kertaa eläessäni olen tämmöisessä muuraustilaisuudessa ja tää on hieno homma, että tää on nyt aika hyvällä mallilla jo tää, että tätä ei monikaan ole tähän kylään odottanut. Puheita on ollut jo varmaan 60-luvulta lähtien. Tää on siinä mielessä historiallinen paikka, tää seutukunta, että täällä on pelattu korkeammalla tasolla. En tosiaan viime yötä valvonut puheen kirjoittamiseksi, vasta tässä äsken pistin paperille muutaman ajatuksen. Todella ilo olla mukana tässä juhlassa, mikä on todella mullekin ensimmäinen tämän laatuinen. Tämä hanke tukee niin kuin merkittävästi tämän Mänttä-Vilppulan kaupungin positiivista kehitystä. Ja tämä uusi areena siirtää nämä jääurheilun puitteet tälle vuosituhannelle tuolta jostain viime vuosituhannen hämärästä. Hannu Salmi ja KPK:n puheenjohtaja Jani Haapoja. Ja he ovat nyt sitten ne henkilöt, jotka käyvät tuon putken tuonne peruskiveen muuraamassa. No niin, eli katsotaan mitä putkeen laitetaan. Timo on tässä avustamassa.